Hiukan noloa. Miksei kukaan kertonut minulle? Hei, hauska tavata. Minustakin on kovin hauskaa. Minun nimeni on Hömelö. Ennen minä kiipesin leikiten puuhun. Ne ovat ihan kakaroita. Ja aivan liian vanhoja harrastamaan puussa kiipeilyä. Joku tulee. Miten selviät? Pikku juttu. Pyi! Päästiinpäs ylös. Näkymä on sama kuin silloin. Aivan kuin ennen vanhaan. Muumipeikko ei seuraa minua, se on ikävää. Muumipeikko, mitä sinä teet näin kaukana? Muumipeikko! Missä täällä on muumipeikko? Älä viitsi pilailla, Muumipeikko. Ahaa, ymmärrän. Kysymyksessä on jokin uusi leikki. Häh? Ei voi olla totta. Oi ei, minä olen muuttunut muumipeikoksi. Voihan tuo leikki olla hauskaa, jos ei se jatku liian pitkään. Tiedät tästä tuliaisia kotiin ja sano terveisiä. Mitä minä teen? Minä, joka oli niin kaunis. Nyt olen pyylevä ja lyhytjalkainen. Minä olen ihan kalju ja hirveä ruman näköinen. Hei, siitähän voi olla hyötyä, että minua luullaan muumipeikoksi. Lähden muumitaloon ahmimaan muumimamman herkkumuonia. Muumimamma keittää koko ajan hurjat määrät ruokaa. Teen kaikkea kamalaa ja minua luullaan aina muumipeikoksi. Rikollisissa puuhissa. Hän on ehkä aseistettu. Minä olen jo menossa. Muumipappi ja muumimamma, täältä tullaan. Esiin sieltä, kädet niskan taakse. Lain koura koppaa sinut. Pelis on pelattu. Tule pois piilosta ennen kuin minä suutun. Oi, isä! Oi, isä! Typerää tehdä sama virhe kahdesti. Oi! Isä! Liiketoimija. Nuuska Muikkunen. Hei Nipsu, mitä kuuluu? Harjoitan liiketoimintaa apumiehenä. Sinä apumiehenä? Joo, onko sinulla tarjota jotain työtä? Kaikki kelpaa ja palkaksi voit antaa... Juu, niin sitä maukastaa vihannessoppaa, jota sinulla on tapana keittää. Oi voi, tämä pala sopii tuohon ja toivottavasti Viljonka ei huomaa, että patsas on liimattu. Noin, varovasti noin. Täytyy mennä katsomaan, mitä lapset tekevät ennen kuin Viljonka palaa. Noin. Oh. En usko silmiäni. Ahaa, tehän piirrätte ihan tosissanne. Mitäs te oikein piirrätte? Mikä se on? Kukkanen. Minä luulin, että joku on liiskannut siihen kärpäsen. Minä piirrän venettä. Sillä ei voi purjehtia edes teekupissa. Miksi te piirrätte niin pieniä kuvia? Tämä on kala. Vai kala? Se on niin pieni, että mato voisi syödä sen. Ajatelkaa isoja asioita. Piirtäkää isoja kuvia. Jos piirustus menee pieleen, ottakaa uusi paperi. Vai pikkusielut piirtävät pieniä kuvia. Lisää kokoa. No näin iso vai? Ei alkuunkaan. Teillä on ihan liian pieni paperi. Piirtäkää tähän. Mitä saako siihen? Saa! Kukan tai veneen tai kalan, aika kuinka suuren. Jännittävää. Lasten pitää olla iloisia ja tuntea itsensä vapaiksi. Ehkä te olette jo liian vapaita. Vapaat ja tottelevaiset lapset ovat parhaita. Onkohan Myy menossa poikaystävänsä luo? No totta kai, onhan tänään ystävänpäivä. Juu, mutta kuka tuolla asuu? Se saamme vihdoinkin selville, kenen vuoksi Myy riutuu. Nipsu,
Olkaa tarkkoina. Ai My ei rakasta ketään muumia. Mitä? Ei mitään. Moi, minä rakastan sinua. Hoi, katsokaa. Pikku My marssii Nuuskamuikkusen telttaan. Tuskinpa Nuuskamuikkunen haluaa olla osallisena tässä jutussa. Ei varmaan. Nyt My antaa lahjan. My on rautaa, ei edes punastu. Joko My lähtee? My nolostuu, jos näkee meidät. Nuuskamuikkunen! Nähtiin. Hei, hauska nähdä. Mitäs teille kuuluu? Älä yritä. Eikös tänään ole ystävänpäivä, vai mitä? On, luultavasti. Vai luultavasti, ollaanpa sitä tietämättömiä. Keneltä olet saanut noin hienon paketin? Ai tämänkö? Juuri äsken Pikkumyltä. Ai Myltä. Jaa. Verkkokalvolleni tulvii kuvia. Tästä kehkeytyy mainio juttu. Sininen taivas kaareutui sinisen meren yllä. Vai vihreän meren? Ei, kuulas taivas. Kaukainen horisontti lokkeja liitelemässä. Kuulas kuulostaa hyvältä. Tai kirkas. Kirkas. Ei, se on vähän eri, luulisin. Ei, sininen taivas. Oi, kuvat vilistävät niin nopean, etten pysy mukana. Minun täytyy aloittaa heti. Kuinka? Tulkaa nokkimaan jyviä. Nokkikaa. Korinalla on lisää makeita jyviä. Tulkaa nokkimaan. Kuka siellä on? Ai My! Sinähän se olet My. Mitä sinä siellä kuistilla kykit? Seis, et saa tulla. Mitä? En kuullut, mitä sanoit. Älä tule lähemmäs. Vieläkö sinä jahtaat lintuparkoja? Onkohan Muumipeikko kotona? Ei, Eikö? No minne hän on mennyt? en minä tiedä. Sikäli kuin ymmärrän, tämän pitäisi olla Muumilaakso. Ja varmaan onkin. Ei ole kuumien lähteiden maastoa. Asiantuntijat ovat sitä mieltä, että täällä niitä juuri on. Tuolla on joitain lapsia. Kysytään heiltä. Hoi lapsukaiset. Lipsu, minä tulen reppuselkään. Minulla olisi kysyttävää. Mitä asia koskee? Onko täällä kuumia lähteitä? Mitä ne semmoiset ovat? Emme ole ikinä tarvinneet kuumia lähteitä. Maan uumenista pulppuaa lähteeseen kuumaa vettä. Kuka sitä vettä lämmittää? Ei kukaan, sikäli kuin tiedän. Merkillistä. Lähteen vedestä saisi äkkiä teetä. Ei. Kuumassa lähteessä kylvetään. Se parantaa. Voiko setä sitten kehnosti? Minäkö? En. Yritän vain löytää lähteen. Minkä ihmeen takia? Vaikea uskoa. Lunta tämä selvästi on. Miten kylmää? Apua! Voi, minun pitäisi olla ystävieni tukena, mutta tämä on ehkä ainoa tilaisuuteni. Hyvää huomenta. Minä en jaksa enää. Älä nyt anna periksi. Minä alan saada tarpeekseni. Hei, kaunis päivä. Nissu, tule apuun. Hä? Olit reipas, kun tarvoit läpi lumen. Mitä? En minä näe missään lunta. Höperö, en ole eläissäni nähnyt sellaista lumituiskua. Tämä on kaiken loppu. Mikä? Oho. Mikä sinulla on nilkassa? Nilkkarengas. Se ei ole sopivaa. Pienet tyttöset eivät käytä nilkkarengasta. Ai. Aikuisena voit vapaasti tehdä itsesi naurunalaiseksi. Niin, mutta kun... Minusta nilkkarengas on kaunis. Ai, sinä taidat olla nuuskamuikkunen,
Vaatteitasi pitää paikata, ja tuskin niitä on koskaan silitettykään. Luulin, että olisimme saaneet olla keskenämme. Nyt ollaan kiipelissä.